Tervetuloa tänne Hakunilan urheilupuistoon. Hiihto on edelleen Suomen kansalle rakas harrastus. Ja ihan tuoreiden tutkimusten mukaan niin semmoinen 1,8-1,9 miljoonaa suomalaista ilmoittaa harrastavansa hiihtoa. Suomen Hiihtoliitto järjestää kansallisen hiihtopäivän lauantaina 4.3. Me teemme sen yhteistyössä Suomen Ladun, Työväen Urheiluliiton, Eläkeliiton ja Etelä-Suomen liikunnan kanssa. Ja yhteistyössä me järjestetään lähes 100 tapahtumaa ympäri Suomea. Ja meidän tavoitteena on saada nimenomaan ihmisiä hiihtämään, nauttimaan hiihdon riemusta ympäri Suomea. Ja me toivomme tietysti, että olosuhteita riittäisi joka puolella. Ja, koska siitähän tämä hiihtäminen on hyvin pitkälle kiinni. Ollaan Hiihtoliitossa tietysti äärettömän iloisia siitä, että hiihdon harrastus on lisääntynyt merkittävästi. Tietysti meillä on taustalla kaksi hyvää lumitalvea ja onhan se näkynyt aivan huikeana hiihtobuumina. Minä haastan teidät kaikki hiihtämään laduille nauttimaan liikunnan riemusta.